Anni Hautala, Niko Kivelä ja joulupukki. Tervetuloa joulupukki. Terve, terve. Huomenta, huomenta. Ihan ensimmäisenä joulupukki. Mennäänpä suoraan asiaa, niin kuin lirkuttelut sikseen. Homman nimi on se, että kaikki tietää, että joulupukki saa asut Rovaniemellä tällä hetkellä. Mutta joulumuori, rakkaasi, asuu Savukoskella, Korvatunturilla. Mikä tämä asumuserojuttu on? No se on ihan normaali tilanne, mitä tapahtuu, kun on mies on liian paljon poissa kotota. Niin, että ihan tämmönen perus. Onks teillä kuitenkin vielä, ootteko te yhteydessä millä tavalla vai oliko tää niinku tässä? Ei, kyllä se on tässä. Et se on se, kato, siinä vaiheessa kun Taimaaseen jakaa lahjat, niin yleensä siinä vaiheessa alkaa kuuluma. Onks jokaisen vastauksen jälkeen nauraa, kun on joulupukki? Juu. No niin, mä haluaisinkin se joulupukki sulta, että missä se Rovaniemi ihan tarkalleen ottaen sijaitsee. No Rovaniemi on aika yllättävän helppo löytää, että jos vähäkään tietää, missä menee Porintie, niin sitä kakkostietä siitä, kun lähtee sen Jokioista ja Forssan suuntaan, niin siellä on sitten Humppilan lasi. Siinä Humppilan lasin takana siinä on semmoinen kiva metsä, pieni tunturi. Käsittämätöntä. Mä luulen, että siis Rovaniemen pohjoisessa, napapiirillä. Joo, kyllä se on, riippuu vähän mistä päin kattelee. Niin, mutta jos tarkoittaa Porintietä kakkostietä, se tarkoittaa sitä, että se menee Helsingistä Poriin se kakkostietä. Niin on. Niin, mutta eihän se olisi millä tavalla siis napapiiri. Riippuu mistä katsoo. Kyllä se on. Okei, joo, selvä. Tämä on virhearvio, tämä napapiirin sijaitseminen siellä pohjassa. Mitäs miksi sä oot noin lihava? Kyllä se tässä kato, kun on niin paljon vapaa-aikaa sitten, että jouluajalle tämä työ kumiskin, niin mitä siinä on? Muutanko syödessä sitten loppuvuosi? No niin, sitä itseasiassa mun piti kysyäkin, koska se on päivän selvää, että sun on siellä niinku pienet tontut, kauhean määrä tonttuja tekemässä niitä lahjoja, että sä et itse kuitenkaan tee mitään muuta kuin jaat ne lahjat vai että? Joo, ei se semmoista kato. Mitä sä teet sen koko muun vuoden? No siis lähinnä, tossa nyt on tullut tutustettu aika hyvin noin lämpimät maat läpi, että kyllähän siellä. Mitä hengaksi jossain Taimaassa? Ei. No siellä mulla on aika hyvät suhteet ja sitten sit on ihan nämä saaret, mihin ei lentokoneella pääsekään, mutta uimalla sitten. Siis sä oot vähän niinku Ruotsin kuninkaallista, sä vaan niinku osailet, sitten jaat Nobel-palkinnon, mutta oikein mitään muuta virkaa ei oo. Joo. Okei, joo. Tätä on kaikki vaan mulle aika yllätys. Miksi sä oot noin hyvällä tuulella koko ajan? Mä mietin, kun sä naurat jokaisen. Mihin se perustuu? Että ensinnäkin tämä ho-ho-ho-slogani niin on lähtenyt siitä, että sä naurat niin paljon. Miksi sä oot niin hyvällä tuulella? Taimaasta lähtöisin. Mitä? Mitä? Mikä? Mikä? Mitä? Että? Mitä sanoit? Miksi sanoit? Mitä? Sano vaan. Mistä sä oot lähtöisin, että sä oot hyvällä tuulella? No lähtöisin. Mitä? Tietenkin. Mitä? Mitä? Mikä lähtee? Sano vaan. Oot hyvällä tulla. Miksi sä oot? Anna tulla vaan. Mitä? Nyt voit sanoa pukille. Joo. Anna pukille suoraan. Tuukko istu polvelle? Mä haluun tulla. Ai sä haluut tulla? Joo. Yleensä naiset vaan pääseekin. Naiset vaan yleensä pääseekin. On hiljaa! Niin. Mun piti kysyä sulle, kuinka paljon Coca-Cola maksaa sulle? No siis se on, mitä mä nyt, 20% alennus yleensä, jos on. Mitä? Siis joka tölkistä vai? Niin, tölkistä. Okay, sen verran hyvä diili oli kumminkin. Sehän on tosi huono diili. Se on tosi iso se mainoskampanja. Niin. Sä oot kaikki siellä mainoksissa, ajat sitä rekkaa ja oot siinä rekan kyljessä. Holidays are coming, holidays. Onko sä tehnyt sitä sellaisen? Joo. Ei kyllä mulle kertonut ollenkaan tästä. Joo. Nyt pitää soittaa. Pitää sopia noista myöhemmin. No ihan viimeisiä kysymyksiä, niin oot sä ollut kiltti? Minä oon ollut, että. Mitä? Oon ollut. Mä oon. Mitä? Mitä? Mitä sanoit? Sanoiko äsken jotain? Kiltti. Sä oot ollut kiltti. Eikö mä sanoin, että niin, mutta ei mulla kysyn, kiltti ole. Tää on mulla kerran pidin, mutta näytti vähän pahalta, kun poron kanssa lentelin. Tuukko syli? Joo. Jutuu vaan. Pukki. Miten ton kaiken jälkeen vielä haluaa syli? Joo. Pervapukki. Noniin. Joulupukki.
ukki, joulupukki. Laitetaan musiikkiin. Niin vanha ukki, käypä tänne, emme pelkää. Oho, nyt. Pois. Hyvää huomenta heräämässä. Todellakin hyvää huomenta. Kello on 25 minuuttia vailla 9. Anni Hautala, Niko Kivelä, Teemu Westerinen ja studioon on saapunut juuri Kissanainen. Tervetuloa, Kissanainen. Hyvää huomenta. Kissanainen, mistä sä oot tulossa? No tässä on ollut vähän pitkä reissu jo muutaman vuoden. Että Mutta tänään tuosta mennään tuolta noin kakkostietä tuonne Jokioisten kautta tuonne Forssaan päin, niin siellä on siinä risteyksessä tulee oikealle, se on Humppilan lasi. Joo, mä tiedän paikan. Joo, niin sieltä takaa. Sieltä, okei. Okay. Joo. Kissanainen, mä oon aina miettinyt sitä, että oliko sulla ikinä mitään juttua Batmanin kanssa? Joo, oli ja siis silloin aikanaan, kun oli vielä niinku sutjakkaamassa kunnossa. Että niin, anteeksi, tähän väliin itse esille. Mä katson niin täältä sun tietoja, paino 58 kiloa. Joo. Mikä kohta susta on punnittu? No, se on lähinnä noin jalat. Joo. Ja entiset elämät, että se nykyinen muoto, niin tää on vähän lähtenyt. Että mutta sä mahut tuohon vanhaan asuun kuitenkin, vai onko toi uusi? Joo, kyllä tää menee tähän näin. Tää on ihan niin hyvin muotoilleen, että ei enää hirveästi noilla niinku katoilla pompita, varsinkin talissa aikaan niin liukasta. Mä oon itse Batman-fani, ja joo, mua kiinnostaa se, että hän olette niinku toisaalta taas vihollisia, mutta toisaalta taas ette. Minkälainen suhde teillä oli Batman kanssa? No, sanotaan näin, että kyllä se oli aika kiimasta silloin aluksi, mutta mulla, mä en tiedä, mitä mulla oikein kävi tossa, kun niinku, vähän niin kuin keikat loppu, niin alkoi tulla tätä. Niin, ei pitkäänkään kyllä kukaan niinku tarvinnut kissanaista. Te olitte vähän niinku spedejä riittäväisenä. To varmaan vähän niinku niin, että sillä erolla, että mä olin niinku niin riittäväisenä. pitääkö paikkansa, että Whiskas, sitä kissa ostaisi? Ei kyllä pidä. Siis kyllä mä oon sitä ostanut, mutta niin sanotaan näin, että perus kebappi niin kuin jonkun pitkän illan viikonlopun jälkeen, niin kyllä siinä on. Siinä vaan kyllä hiekkalaatikolle selälleen. Ja et sä et mihinkään hauhau-championin koske? Oon mä hauhau-championinkin vetänyt silloin, niin kuin, ei sit varmaan kuin viikon verran, kun veri itse asiassa pari pötköä keskiviikkona. Ihan hyvin menee viikon verran. Että vedäksä sillä, sun ruoskahan on lihaa viipaloiva ruoska. Joo. Ja esitellään tällä tavalla sun asenniin. Vedäks sä kebabipaikassa ite ne siivut? Ei, mä oon hävittänyt sen. Ette muuten nähnyt sitä ruoskaa missään. Ei. No, se eilen hävisi. Tähän aika hyvin ollut kumminkin. Mikä ikäinen mä oon? No siis mä tiedän, että ensimmäisen kerran sut on nähty TV:ssä 1966, että kyllähän sulla nyt jonkin verran ikä on. Oi jumalista, en ole 20 jälkeen pitänyt synttäreitä. Olisiko juhlinuoti ilmeisesti muuten kyllä? Vai? Niin, Anni kysyi. Viitikö sä vastata? Oot juhlinut niin muuten ilmeisesti. Juu, suoraan tuli tännekin. Lähtee vähän odottaa tuolla pihalla. Se on muuten hyvä jätkä oikeesti. Ootteko nähnyt nykyään? Ei. Batman. Robin on vähän outo. Montako elämää sulla on jäljellä? Tää on varmaan vika. Sun lähtee tukka nimittäin siihen malliin, että mä luulen, kyllä, että ei. Kyllä, mä uskoisin ei, näin, että tässä on sen verran tullut sekkaantua, että kato, kun mussakin on puolet siamilaista kaksosta, niin sillä lailla niin ei ole mikään ihan tavallinen rotun kissa se. Paljon kun tulee toi, kun on miten toi sun ääni? Tuleeko karvapallo? Joo, että mä oon niin pitkään nukkunut ulkona jo. Tulee kylmää. Käytätkö sä ollenkaan WC? Siis käymälöitä ollenkaan, vai onko se ihan semmoinen rasia, jos on vähän hiekka? Joo, mulla on mukana semmoinen pieni säkki tossa. Mä sen aina asettelen tiettyihin paikkoihin. Mä mennään karvatkin. Siihen vaan sitten pieni loro. Onko mitään työtehtäviä nyt ollut kuitenkin viime aikoina vielä? Joo, no siis olen ollut tuolla noissa niin kun ne järjestelee niitä noita mitä näin niitä kissa kilpailuja. Niin. Kissa agility. Joo, niin mä oon ollut siellä se niinku ennen. Näytetään aina, että mä oon siis mitä? Mä oon se niinku esimerkki, että minkälaiseksi ei pidä mennä. mä kuulin, että sä olit Metallican keikalla järjestysmiehenä. Joo, se on kyllä hienoa, kun
Kumminkin tykkää musiikista, niin meni ihan hyvin läpi. No on noita uusia duuneja, mistä saa rahaa. Kissanainen, kiitos vierailusta. Kiitos, kiitos paljon. Me tavataan varmaan vielä. Joo, kiitos. Onko häntä puutuu, Joni? Suomen virtaa lauhaa ilman lounasta. Se on poutaista, mutta sumupilviä sekä pilviautoja esiintyy yleisesti. Todennäköisimmin aurinko näyttäytyy maan eteläosassa, ei missään nimessä idässä. Lämpötila on 5-10 astetta, ei missään nimessä enemmän. Lapissa 3-6 astetta, voi olla vähemmänkin. Yöllä Pohjois-Lapissa lämpötila laskee 0 vaiheelle, ei missään nimessä ylemmäs. Tähän nyt selväksi yksi juttu kuulee, että ne ei voi olla pilviautoja, ne on lauttoja. Mitä? Ne pilviautot ei ole pilviautoja. Tähän muuttuu koko sää ihan radikaalisti. Tänään tosiaan Akuankka. Akuankka täyttää 60 vuotta. Me ei haluttu vieraaksi Akuankkaa, eikä Mikki Hiirtä, ei ketään oikein supersankaria, vaan oikea supersankari. Yksi ainut oikea supersankari siitä kyseisestä lehdestä. Hyvät naiset ja herrat, ilo esitellä Musta Kaapu. Hyvää huomenta. Huomenta, huomenta. No niin. Miten sä oot ammatilta sitten? Ihan rikollinen vaan. Kyllä. Joo. Rauhallisesti. Joo, mä oon todellinen rikollinen. Todellinen rikollinen. Mitä se käytännössä tarkoittaa, niin todellinen rikollinen? No siis mä käytän aika paljon aikaa siihen kaikkeen suunnitteluun ja semmosia ovelia, kommervenkkejä järjestelen Ankkalinnassa. Sä oot yrittänyt Mikki Hiiren murhata useita kertoja. Joo. Et ainoastaan kerran, vaan useita kertoja. Mikä sulla on niinku syynä tähän? No itse asiassa se on vähän semmonen, että meillä on Mikin kanssa semmonen vähän omituinen suhde, että Mikki kumminkin tykkää, että on vähän koita murhata sitä. Okay. Tietääkö Mikki tästä? Siis. No ei, se on semmonen vähän se viisas kaveri niin kuin minäkin, niin vähän sellaisia pieniä leikkejä keskenään, että ei se nyt oikeasti murhaamiseksi varmaan koskaan mene. Toivottavasti. Sulla on vähemmän tunnettu veli Valkokaapu. Joo. Ja Musta Kaapu, Valkokaapu. Miten te tuutte toimeen keskenänne? No, onko teillä hyvät välit, niin kuin velilliset välit? No joo, sanotaan, että onhan se erilaista, että kumminkin se ei ole sillä lailla niin kuin rikollista. Se on itse asiassa ihan täysin vastakohta musta, niin mä en oikein hänen niin kuin kanssaan hirveästi tuu toimeen. Oletteko te esimerkiksi joulun pyhät yhdessä tai jotain tämmöistä? Ei. Ette tapaa niin kuin? Ei pysty olemaan, että mähän on ylipäätänsä, niin kuin, no jouluna kyllä mä lähden niin kuin käymään ulkona, mutta kyllä se siihen jää, että tai no, sanotaan nyt, että kyllä me lahjoja saan aika paljon, että kun helposti pöllii vaan, niin. Niin joo, joo. Joo, Musta Kaapu, missähän toi Ankkalina sijaitsee, osaatko kertoa meille? Voi, mä kertoa. Se on tosta, kun itse asiassa varmaan parhaiten, jos lähdet Porin suuntaan, niin kakkostietä, siinä tulee Jokioinen vasemmalla ja Forssa oikealla, niin sit siinä on Humppila tulee aika nopeasti, että siinä Humppilan lasin kohdalla, niin siinä on parista metriä sinne metsässä, siinä nousee semmoinen pieni kumpu ja sitten sinne laskee semmoinen tie, joka vie Ankkalinnaan. Toi kapu, joka sulla on nytkin päällä, radion kuulija ei voi nähdä sitä, mutta kieltämättä näyttää todella epäkäytännölliselle. Miksi just niin tuollainen kaapu? Niin kuin, sä juokset paljon pakoon, sä teet paljon tämmöisiä nopeita pyörähdyksiä kaikkea, ja sulla on kaapu. Siis eikö toi ihan haittaa jopa syömistä tai kakkaamista tai mitä tahansa niin arkeen kuuluvaa? Miksi just niin tuollainen kaapu? Sitä mä oon kans miettinyt. Että tämähän on periaatteessa ihan perseistä, että niin kuin jos katoilla ja tuolla hyörii kaikissa, ja kyllähän tää jää mieleen. Että siis jos joku näkee mut. Niin. Mutta siis lähinnä tää on lähtenyt siitä, että ei ihmiset tunnista. Mm. Että mähän on ihan erilainen ilman tätä kaapua. Ja, mutta sähän et ole tunnettu, koska sä oot Musta Kaapu. Se nimikin kertoo, että se on Musta Kaapu. Jos sulla on kaapu ja sä oot musta, niin sitten sä Musta Kaapu, niin totta kai se tunnistaa. Niin, mutta eihän tätä koko, niin kuin, että jos mä ottaisin tämän kaapun pois, niin ettei se mua tunnistaa. Toi on musta tosi vaarallinen myös, koska nyt on kauhean pimeätä, että ymmärretään se, että sua ei ollenkaan tuolla näe tuolla liikenteessä. Onko sulla heijastimia? On. Hyvä. Musta Kaapu, onko sun mitään tommosia yhteiskunnallisia asioita esimerkiksi? Heijastin niin pitää oikeesti aina olla. Mitkä sua niinku häiritsis nykypäivän maailmassa? Se on nimittäin oikeesti, mulla on molemmissa siis jaloissakin ja vyötärö on iso heijasti. Mut se on sen kaavun alla?
Joo. Mitä, anteeksi? Niin, yhteiskunnalliset asiat. Niin, että mustakaapu, onko sulla jotain, mihin sä niinku haluaisit puuttua, vai oot sä vaan ihan pelkästään paha rikollinen? No, kyllähän tommonen niinku... Sanotaan näin, että nämä kaikki vampyyri niinku ihannointi ja tämmönen niinku satan, tai tämmönen niinku jotenkin mustaan pukeutuminen ja tällainen, niin se on mun mielestä vähän outo, että lähdetään niinku ihannoidaan jotenkin semmosia osaksi. Mutta sä oot itse täysin musta. Niin. Tää on kyllä ihmeellinen. Oikeesti, jos joku kysyisi, jos joku vaan antaisi mut toisen duunin, niin mä ihan mielelläni lähtisin. Onko sulla paha mieli? Onko sulla paha mieli? No, mulla on vähän ollut tosi pidemmän aikaa jo. Eikö sä voi lopeta vaan? En mä pysty millään lopettamaan tätä. Rupee karppaamaan. No se olisi kyllä ihan hyvä idea, niin jostain saisi aloituksenkin. Lännessä on poutaja osaksi aurinkoista. Idässä ja pohjoisessa on enimmäkseen pilvipoutaa. Päivälämpötila on Varsinais-Suomessa ja Länsi-Uudelmaa noin 10. Maan keskiosassa 4-8, pohjoisessa plus 2 astetta. Keski- ja Pohjois-Lapissa paikoin nollassa. Spider-Man, tervetuloa. Kiitos, kiitos. Onko sulle tärkeää, kumpaa käytetään Suomessa? Onko se Spider-Man vai hämähäkkimies? No oikeastaan niin vähän riippuu, että missä maassa minäkin päivänä, että niin, tulee niin. Maassa maan äänellä. Se, täytyy myöntää, että sä oot luonnossa paljon isompi, mitä niinku leffoissa. Joo. Tai sanotaanko, että niinku erilaisempi, kookkaampi. Kyllä aika moni on sanonut. En halua sanoa, että millään tavalla niinku läski. Ei, vaan eikä kookkaampi. Kannatakaan. Niin. Ei kannata lähteä tuohon. Onko sulla hämähäkkimies jotain, onko sulla jotain pelkoja itsellesi? No aika vähän siis, periaatteessa no, mulla on niin kuin korkeat paikat ja aika pahoja ja sitten hämähäkit itse asiassa. Niin kuin. No mä ymmärrän sen kaiken jälkeen, kun sulla se puri se hämähäkki, mutta sen kunniaksi tai sen takia sä pystytkin seittiä tuottamaan sun ranteesta, mutta mistä se tulee ihan tarkalleen, onko sulla siellä, tuleeko se ihan siis sun niistä jostain niin kuin käden sisältä vai mitä? Niin kun siis piirrettynäkin, niin että onko se sun hiassa vai tulee valtimosta vai mistä se tulee? No mulla on sellainen, itse asiassa mulla ei sitä nyt mukana, mutta mulla on sellainen helvetin iso kela, minkä mulla on selässä. Joo. Ja sit mä laitan sen tuot niin kuin sisään, täällä on sellainen reikä täällä puvun niin kuin takana, ja sitten sä laitat suoraan tähän näin. Ja sitä saa, siis se on Klaus Uussonilta se, sen kela, niin 15,90. Joo. Niin kuin, se koko kela, se riittää. Yksi kela menee, riippuu vähän kuinka paljon liikkeellä. Et. Joo. Sitten mä haluaisin kysyä sulta, että mikä siellä on niin vaikeaa siinä sun ja Mary Janein suhteessa, että koko ajan pitää niin kuin edes taas venkaa. Miksi te ette vaan voi olla yhdessä? Sä rakastat sitä niin hirveän paljon. Niin, sano sä, nainen. Että naiset on vaan tommosia, että ei riitä edes, niin kuin, että pistää parhaat päälle joka aamu ja pystyy tuottamaan niin kuin. Mutta miksi ette, kun siis kaikki aina odottaa, että sä niin kuin rupeat suutelee sitä täysiä ja niin kuin otat sen kunnolla, niin sit sä aina jotenkin jarrutat. Niin. Mä oon miettinyt itse asiassa ihan samaa, että onko mä sittenkään niin kuin hetero? Niin. Ja mä mietin ihan samaa, että siis olisiko sulla sitten kuitenkin se niin kuin homogeeni niin yli 60%? Että. Ei, kyllä mä Janea rakastan. Mary Janea. Joo, hei, siis New York. Mä oon luullut, että New York on vaan Amerikassa, mutta siis tämähän ei totta. Sä tulit tänne nopeasti, se ei ole mahdollista. Missä siis itse asiassa New York on? No, siis Spider-Man sanoi, että New Yorkista kotoisin, niin sä voit kertoa. Joo. Ja siis nykyään mä oon asunut tossa, mennään kakkostietä tuonne siitä Jokioiset ja Forssa siinä humppilan lasin takana. Niin, ai niin se, humppilan lasi. Niin, joo, siinä sitten menee 350 metriä niin, koilliseen, niin siinä on pari sellaista varastorakennusta. Siellä katolla. Okei. Okay. Okei, hei Spider-Man, hämähäkkimies, onko mitään yhteiskunnallisia asioita, mitkä sua huolettaa tällä hetkellä? Huolestuttaa tosi paljon, kun eletään semmosia niin kuin nopeita aikoja, että vähän niin kuin, no siis suuri asia, mikä huolestuttaa, on niin kuin nuorten pukeutuminen, että mitä on katsellut kadulla, niin pukeudutaan semmosia eri värikkäisiin haalareihin ja semmosia kokovartaloasuihin, niin onhan se nyt tyhmän näköistä. Eikö sulla siis periaatteessa itsellä ole semmoinen todella koko vartalohaalari? Logo rinnassa ja kaikki. Ei mä näkisi, että tää nyt tyhmä on näköinen vaan.
Sää kylmenee ja selkenee pohjoisesta alkaen ja luoteeseen kääntyvä tuuli voimistuu puuskaiseksi. Lapissa tulee vielä joitain lumikuuroja maan etelä- ja keskiosassa, etenkin aamupäivällä vesikuuroja, lumikuuroja, räntäkuuroja ja kuuroja ja tuulikuuroja ja pelkkiä kuuroja. Ja päivälämpötila etelärannikolla noin 7. Ei metsäpalovaroituksia, räntäsateet alkaa noin 2 kuukauden päästä pikkuhiljaa tulee lujemmalla volyymilla. Että kannattaa olla varovainen tässä pikkuhiljaa. Ennaksa ottaa nyt koko niin nyt syksyn, talven ja kevään sanoa, että ei metsäpalovaroituksia, koska todennäköisesti ei tule metsäpalovaroituksia niin esimerkiksi jouluna. Ei sitä voi tietää. Miten niin ei voi tietää? Sehän siis tietenkin sen tietää. No tää nyt oli lämmin marraskuu tähän mennessä. Sitä voi tietää, että se on 25 astetta yhtäkkiä jouluhattuna lämmin. No siis, onko se nyt millään tavalla edes mahdollista vai vedätkö sä näitä ihan hatusta? Niinhän se vaan on, että radiossa pitäisi olla luonnollinen kaikkea, mutta totta kai meillä on tietynlaista semmoista lukoa kiinni, kun rupeaa puhumaan. Totta kai. Sitten kun tulee kappale nimeltä Nickelback, niin Sami Hedberg avautui omasta festivaalikokemuksesta. Kyllä. Miten sulle tapahtuikaan siellä autossa? Kato, mulla kävi sillä lailla, että mulla oli teltta ja muilla oli teltat, mulla oli auto, Renault Megane. Ja niin mähän olin siellä sitten alasti näiden seikkailujen jälkeen etupenkillä ja niin nainen oli varmaan lähtenyt sinne pois ja ihan hirveässä humalassa. Ja sitten tulee kato yöllä keskellä yötä semmoinen järkyttävä paskahätä. Joo. Ja niin eihän sinne kato pisimmälle mihin pääsee, niin pääsee siihen auton taakse. Pitää auton takapuskurista kiinni, siihen sissit nätisti ja ei muuta kuin takaisin. Oliko minkä laatuinen kakka? Siis oliko tämmönen... Varmasti aika paljon nestettäkin, mutta siis... Joo. Ja sitten takas sisälle autoon nukkumaan alasti ja niin... Sitten tiedätkö aamulla, kun herää siihen... Siis mä sammuin sinne aivan tuossa hirveässä tuubassa, niin... Tiedätkö, kun herää siihen, kun festari 38-asteinen, tiedätkö... Vittu naantali, aurinko paistaa suoraan sinne auton sisään. Ei ikkunat on kiinni. Ja kaikki kaverit siellä ympärillä teltoissa. Sitten nouset ulos sieltä, niin tietenkin, siis eihän se, niin kuin se kuumuus, vaan se haju. Koska mähän olin unohtanut tietenkin pyyhkiä sinne illan. Tiedättekö, kuinka hieno tilanne voi olla? Kaikki muut kaverit nauraa siinä. Tiedätkö, sit sä joudut hirveästi darrassa pesemään sen auton. Mä oon silleen, tiedätkö, pesen sen. Kenellä se Renault Megane on nykyään? Kukaan on nostanut Meganen? Mä pesin sen vielä alasti. Ja sitten tietenkin. Ja vieläkin unohtui se oma persa. Auton kyllä pyyhit, mutta oma persa. Ai, joo. Semmoinen olo, että jotain jäi. Sään ja heräämä on nyt erittäin suotuisessa tuulissa, nimittäin studioon on saapunut teräsmies. Eikö supermies? Siis kumpi se on itse asiassa, supermies vai teräsmies? Siis totta kai se on supermies. Että siis nyt puhutaan kahdesta, että teräsmies, se on siis Wärtsilä tuotantopäällikkö. Okei. Siis se on ihan, se on lähtenyt, se on Timo teräsmies. No ihan ensimmäisenä pakko kysyä, supermies siis. Sulla kaikki perustuu tähän, että sä vaihdat nopeasti vaatteet puhelinkopissa, mutta nykyään puhelinkoppeja. Siis mä tiedän, että Helsingissä on yksi puhelinkoppi, se on tuossa erittäin vanhalla kadulla Tuomiokyrkän edessä. Niin, ja siinäkin on semmoinen itse asiassa, että siinähän on vaan se yläosa niin kuin peittyy vaan. Niin miten nykyään? No täytyy sanoa, että vähän vaikeaksi on tehty supermiehen vaihteluvaatteet, että eihän mulla ole mitään muuta paikkaa, missä vaihtaa. Että se on ainut. Ja, täytyy sanoa, että onhan se ollut viime aikoina aika ahdistava, että kun on ollut pelkässä yläosassa ilman housuja ja sitten joutunut vetämään. Varmasti. Siinä puhelinkopista alaosaa, niin eihän se ole sama tietenkään. Ja lentoonhan se vaikuttaa hirveästi. Että ei ole samanlaista sitä ilmavirtaa siinä. Tätä supermies, missä päin sä asut? No mä asun tosta noin, kun lähdetään tonne kakkostieltä pääsee myöskin ja siitä niin sitten Forssan läpi Jokioisten ohi siitä sinne Humppilan lasin takana oikeastaan siinä. Ah joo, siellä? Joo. Joo. Meneekö tuohon viittaan koskaan hermo? Jääkö se ikinä mihin väliin? Onhan se jäänyt vaikka mihin. Että siis sanotaan näitä, niin kun leffossa näkee näitä tilanteita, kun jää metroovien väliin, niin
Se on mulla se pahi. Tiedätkö, kun se jumahtaa siihen ovien väliin ja sitten se lähtee, niin kyllähän sä tiedät, että siinä tulee se seinä vastaan. No en mä kyllä tiedä, mutta siis kiva, kiva kun niin, kerroit. Että sit siinä juostan vierellä ja sehän sattuu. Osuu täysin siihen seinään. Muutenkin toi sun vaatetus on erittäin tunnusomainen. Mitä toi S periaatteessa tarkoittaa siis tuossa sun rinnassa on tolle S? Mä ymmärrän, että sun nimi on supermies tai teräsmies jossain ulkomailla tai se on Wärtsilän tuotantojohtaja, mutta mitä toi S tarkoittaa? Tää on tämän niinku puvun koko. Okei, okay. Joo. Miten sitten tuosta asun vaihtamisesta vielä? Mä oon miettinyt, miten sua en muka sitten tunnistan niin kuin Clark Kenttinä, kun ethän sä muuta tee, kun laitat tuohon niin kuin rillit päähän, siis tähän. Ja miten ihmiset ei tunnista sua? Sanopa se. Niin. Näkö, onhan se heti kato eri. Vähän sinistä ja punaista, niin ihmiset menee sekaisin. Eikö se kato sua silmiä ollenkaan? Ei. Kyllä tässä katso, mä painan kumminkin 130 kiloa, niin kyllä se kohdistuu muualle se kattominen. Niin vaikka yrittäis katsoa silmiä, niin ei vaan pysty. Eikä mä oon pystynyt lentää pitkään aikaa. En nouse ilmaan, saatana. Anteeksi. Niin. Onko mitään yhteiskunnallisia asioita, mitkä tällä hetkellä sua vaivaisi tai häiritsit? Onko mitään, mihin haluaisit puuttua? No kyllähän tää, niinku, tää mun työ on ollut lähinnä niinku auttamista aina, että muiden ja isoja tapahtumia, että nykyaikana on kyllä, siis sanotaan ihan suurin huolenaihe on niin kuin nuorten pukeutuminen. Mikä sitten? No, pukeututaan niin kuin, no, lähinnä printti-T-paidat, että joku T-paita, missä on logo tuossa keskellä rintaa. Ja onhan se vähän niin kuin, en näkisi siinä niin kuin mitään semmoista, onpas hienoa ja niin kuin jotenkin. Mutta sullahan on itellä tuo. Tää? Sulla on itellä tuo logo tuossa. Tää on se koko sinne puvun kokon numero. Tää mikään logo ole. Sää on suuressa osassa maata pilvipoutainen. Lapissa tulee kohtalaisesti lounasta ja satelee paikoin vähän lunta, räntä ja vettä. Myös jäätävät tihkusateet ovat mahdollisia juttuja. Eikö sulla ollut mitään muuta tohon sähdön? No ois ollut aika paljonkin. Anna mennä vaan. Okei. Päivän lämpötila on maan lounaisosan 0-3 asteen, Itä- ja Pohjois-Suomen 1-5 asteeseen. Ensi yönä lämpötila on rannikkoseudulla Perämeren pohjukkaa. Onks siinä nyt kaikki? Ei. Haluatko jatkaa vielä? Voin mä vähän aikaa. No anna mennä. Ota oma tila vaan. Myöten 0 tai vähän plussan puolellakin voidaan olla siellä Perämeren pohjukassa. Onko nyt menty pohjaa myöten kaikki? Nyt ollaan aika hyvin. Kiitos. Kiitos. Ja vieraana Tartsan. Hyvää huomenta, Tartsan. Huomenta. Totta. Vastaako tolleen vai eikö sulla ole se? Mitä? Eikö Tartsan aina huuda jonkun tietyn? Mitä se? No voin mä pienen Sattuuks toi koskaan? Sattuu ihan sairaasti. Ai. No, koita päästä. Hei, mä haluaisin kyllä tartsan sun semmoista, kun sä siellä viidakossa meet niillä lianeilla, niin suunnittelet sä jotenkin niinku sitä tavallaan sitä reittiä, että mihin sä meet, vai onko niitä lianeita vaan joka puolella? Onko siellä oikeanpuoleinen liikenne? No sehän on aika semmoinen virheellinen mielikuva, mitä nää niinku elokuvat tuo ilmi, että ei, mulla on 2 liania. Joo. Siis onko ne jotain siirrettäviä? Miten se toimii? Ei, ne on lähinnä vaan sellaisia, että niissä voi roikkuu. En mä oikein niille liiku mihinkään. Niin siis ne on vähän niinku leikkikenttä. Joo, mä painan kumminkin 120 kiloa, niin se toinen liani ei edes kestä mun painoa. Okei. Joo, tämä oli yllätys. No, mutta on hyvä tietää. Vähän isot keinut ja niissä on niinku kiva niinku lianoida. Joo. Missä tää on tää viidakko, missä sä lianoit? No se on tossa ei oo hirveen pitkällä. Ihmiset aika luulee, että se on jossain ihan keskellä. Tää onhan se nyt ihan keskellä, ei mitään, mutta, tai siis ei sillä lailla ei keskellä, ei mitään, mutta siis Turun tieltä, kun käydetään Porin tielle, sen kakkostielle, niin joo, siitä vähän matkaa niin tulee Humpilan lasi. Joo. Niin siitä sitten Vasuriin, niin se on siinä takana Forssa jokiosta. Siinä on Mielenkiintoista. Siellä on aika kuhina ollut viime aikoina.
minkä takia sä tappelet niitä eläimiä vastaan jatkuvasti? Miksi sä voi vaan antaa niitä olla? Et onko toi niinku jotain macho-miesjuttua vai mitä? No ei, no on mun kavereita. Että. Kyllä sitä kun nahistelee aina kavereiden kanssa, niin on se kiva tehdä niinku viskinenä karhulle. Joo. Onko se karhuja? Eikö siellä ole vaan leijonia ja norsuja? Ja? Ei ole nyt leijonia, mä oon ikinä nähnyt edes leijonia. Ei, siis kyllä on karhu peto, en mä olisi iso karhunen. Kyllä niin kuin nyt puhutaan niin kuin supikoirista ja semmoisen pieni sisilis. Onko se tyyppi, joka tappaa ne tonne tienpenkereille, ne supikoirat? En. Okei. Okay. Sä itse elät tuommoista niin kuin elämää, jossa luonto on tosi lähellä. Tällä hetkellä iso juttu on karppaus, joka periaatteessa jäljentää tämmöistä ihmisille luonnollista ravintoa ja muuta. Hmm. Mitä mieltä sä oot karppaamisesta? No onhan niitä siis tapoja niin kuin metsästää ja saada itselleen ruokaa ja tulla toimeen. Mutta kyllä mun mielestä siis ihan perinteinen karppaaminen, niin en mä ymmärrä sitä, että niin kuin tuollaisella keskikokoisella kalalla aletaan tappamaan toisia eläimiä. Tai toista kalaa ylipäätänsä. Niin kuin kalalla kalaa niin kuin lätki. En mä ymmärtänyt sitä. Tartsan, mitä sun arkeen kuuluu muuten? No ihan hyvä. Tää on ollut aika pitkään tämmöstä. Tietenkin kun talvi tulee, niin alkaa vähän ottaa päähän. Mitä sä teet siis? No, mitä nyt perustartsan tekee, että meitähän on yksi. Että mehän hirveästi viitti alkaa sitä, niin kuin, että tulkaa katsomaan. Sanotaan näin, että humppilan lasi on auki teille. Ja siellä mä metsä oravien ja liitooravien ja supikoirien kanssa on. Että, mutta kyllä nyt välillä tulee Helsingissä käytyä, että pääsee aika nopeasti noihin TV-ohjelmiin niin kuin yleisöön. Kattelee. Kyllä niin kuin tällä hetkellä eniten ottaa päähän, että Jani Toivola tippuu. Mistä? Tanssitähtien kanssa. Oi, mä ajattelin, että se on tipahtanut jostain ei. Onko sulla Tartsan mitään yhteiskunnallisia asioita, mitkä sua häiritsee tai mihin haluaisit puuttua? No onhan tää sitten tietenkin, no nyt eletään tämmöstä, oho, muuttovahingossa tää ääni. Tää voi olla, kato se on tästä, tulee vähän kylmä ilman, niin se välillä menee tänne ylös. nuorten pukeutuminen ja siis muoti ottaa päähän, että pukeudutaan niinku eläinkuoseihin nykyään hirveästi ja niin kuin nuorilla niin kalsarit näkyy, tiedätkö, tuosta noin vyötärö. Eihän se ole. Kyllähän pitää kunnolla pukeutua. Mutta eikö sulle itsellesi ole eläinkuosia kalsarit tai lähinnä hame, riepu? Joo, mutta ei mun siellä kalsareita alla. Että se on sitten ihan eri asia, että jos ne kalsarit näkyy, niin siis onhan se nyt tyhmän näköistä. Heräämässä uusi osuus, veneilijöitä varten, nimittäin veneilysää. Tervetuloa, Sami Hedberg. Ole hyvä. Huomenta. Etelärannikon lounauspuolella erittäin hyvää veneily säätäluvassa Bocashärin keskiaukeamalla. Erittäin hyvä sisääntulovesistö, joka aukeaa erittäin hienosti sisäpuolen aavalle ulapalle. Yttöön, röyttöön ja byyttöön sisävesistöt hieman hiekkaisia. Joka vuotuiseen tapaan kumminkin länsituuli antaa hyvät tuulenpuuskat kaikille, joilla on vähän isommat veneet. Tietenkin ne, joilla on pienemmät, niin vähän ottaa päähän, koska isommilla veneillä mennään nopeammin. Länsirannikon Turun seudun saariston sisämaastossa erittäin hyvää kalavesistöä. Pistäkää sinne vaan pitkää siimaa ja niin. Kiitos Sami. Itärannikolla Karesholman, Morresholman ja Kasteholman, Filmanholman ja Törmepolman, Kurmapölman, Tuffeböffetölle, Tuhketoftörmistan, Juuriansan ja Kavernäisin saaristo. 15 astetta hyvää poutaista säätä. Sori, mä laitan tän poran pois.
häirittikö tämä? Ei. Koko maassa vallitsee hyvä veneys ja aina kolmeen asti. Sen jälkeen tulee yläpuolelta vettä, alapuolelta tuulta ja kumpuaminen rannikolla erittäin voimakasta. Onko tiedossa, onko vesi tumma vai musta vai vaaleet? Lähinnä sisämaastossa, sisäpuolella Suomen läänissä merivesi on tummempaa. Voiko olla vihreät? Voi olla hyvinkin vihreät, jos niin nytkin on tosi paljon sääksiä, niin nehän maastoutuu siihen rantaviivalle. Niin. Lilluuko siellä vedessä niin terveyssiteitä niin kuin Espanjassa? Lähinnä naisia, tesiteitä. Siis siellä nyt on naiset lähtenyt ottamaan aurinkoa. En mä tarkoittanut, mitä te meinaatte tässä. Onko sulla jotain kokemuksia näistä? Naisista? Niin. No hirveän kerran. No ei nyt lähde siitä aukaisemaan, että hirveän vähän on. Kerrotko, jos vähän hieron tuosta hartiasta noin? Haluaisitko kertoa siitä? Kyllä. Mitä se Pokasär siellä on? Pokasäris kerran Tiinan kanssa jollalla käytiin. Niin. Kerro vaan. Niin Oliko +3? +3 astetta ja etkö semmoinen rantakaislikko siinä ja etkö ennen juhannusta siinä noin 4 viikkoa niin. Löit sitä turpaa? En lyön. Se löi mua ja kyllä sen aina muistaa semmoisen aamukosteen. Etkö nännit vähän näkyy siinä läpi? Niinku omat nännit. Eikö tää ole veneilysää? Eikö tää ole veneilysää? On kyllä se erittäin tärkeää, että lähtee oikealla varustuksella liikkeelle. Mäkin lähdin pelkällä T-painoilla. Koska niin me ollaan saatu Voisin heräämöön vieraita. Meillä on välillä täällä supersankareita. Ja nyt on saatu tänne paikan päälle Zorro. Tervetuloa. Huomenta. Zorro, sä näytät tosi hyvälle. Kiitos samoin. Ei ihme, että naiset on ihan aina niin hulluna suhun. Mulla sen takia en osannutkaan puhua. Mulla on vaikeuksia olla tässä nyt jotenkin. Niin kuin ja miehet myös. Käymättä sun käsiksi. Onko sä ite niinku enemmän niistä naisista vai miehistä innoissaan? Oon, mä oon molemmista. Entä hevoset? Hevoset on kyllä parhaat. Joo. Zorro, sun oikea nimi on Don Diego de la Vega, eli Don Diego de la Vega. Mistä tuli nimi siis Zorro? No yksinkertaisesti, onhan toi helvetin vaikea niinku sanoa toi nimi. Et se oli vaan yksinkertaisesti, vaan niinku mietittiin sitä muiden kavereiden kanssa. Että onko sulla kavereita? Mulla on ihan siis todella monta. Mulla okay. On Facebookissakin niin varmaan 13 000. Okei. Okay. Joo, yleensä saa olla 5 000, jos on enimmäismäärä, mutta mä oon Zorro. Niin on se helpompi, tiedätkö Don Diego Vega? Diego de la Vega. Niin eihän sitä jaksa kukaan huudella. Niin ja varsinkaan sille miekalla ruveta raapustamaan sitä. No siinähän se meni kato yli. Että aina vähän jäi sitten niin alkuaikoina aika paljon kiinni just sen takia. Että tossa oli vasta Don Diego. Joo. Niin, että kyllähän se meni aikaa. Zorro on nopeammin. Sieltä. Missä se on, missä te tappelette se espanjalais-Amerikka? No siis aika helposti pääsee kakkostietä, jos lähtee Humppilan suuntaan. Ja siellä Humppilan asin takana. Okei. Okay. Miksi sulla on miekka ja piiska, että eikö ase olisi helpompi? Ei, siis mä kunnioitan perusta tätä niin kuin, alkukantaista taistelumetodia. Miekka ja piiska yhdistelmänä ja ilman housuja niin vähän sääkäyttää. Mullahan nyt, niin kysy vaan. Sut tunnetaan siitä, että säkin autat vähäosaisia ja semmoisia pulaan joutuneita ihmisiä. Eikö tää on niin kuin vähän jo nähty juttu? Et onks jotain, joka huolestuttaa sua niinku nykypäivän yhteiskunnassa? No on aika monia asioita. Päällimmäisenhän nyt on tietenkin se, että nuorten pukeutuminen, niin mun mielestä musta on liian aikaa muodissa. Liian kauan. Niinku pelkkä musta. Eikö sulla itellä ole? No on enää päällä, mutta täällä allahan mulla on pinkkiä kaikki.
niinku kerrospukeutuminen kunnia. Zorro, kiitoksia oikein paljon. Motor grande grille batterki lunte quella che altra. Bacca dire lo tuo mantra Andre. Eli suomeksi. Antakaa mulle makaronilaatikkoa. Tai mä tuun tosi vihaseksi. Niin kyllä. Vähän olisi nälkä. Lounasta saapuu uusi lumisadealue. Illaksi lumisateet leviävät Itä-Suomeen ja Oulun seudulle. Lapissa on poutaa, routaa ja nautaa. Selkeintä on lännessä. Lounassa on etelärannikolla sateet muuttuvat vedeksi sään lauhtuessa suojan puolelle. Itä-Suomessa on päivällä noin 5 pakkasasteen. Lapissa 10-15. Illalla pakkanen edelleen heikkenee ja asteet kovenee. Siis ennustitko sä just johonkin kohtaan Suomeen lehmiä? Juu. Siis mistä niitä tulee? Lapista. Lapista lehmiä? Joo, näitä. Ne lisääntyy silloin, kun on poutaa ja rautaa samaan aikaan. Erittäin harvinainen tilanne. No ihan varmasti on harvinainen, en ole koskaan ennen kuullut. En minäkään. Eli se joudut eka kertaa superkisaan. Vähän on siisti, nyt on kivaa. Nyt jännittävää. Superkisassa on 3 kysymystä meille molemmille. Niko esittää ne ja niihin pitää vastata ihan saada nopeasti. Mä puhun jo valmiiksi näin nopeasti, että mä vaan mokaan mitään, kun se kysymys saattaa tulla ihan milloin vaan. Okay. Noniin, Sami Hedberg, ymmärsitkö? Joo. Hyvä, loistavaa. Näköjään ymmärsit todella hyvin. Vitsi, olit valmiina. Onko se valmis? No ei, kun pitää nopeesti. Tässä nyt perattiin sulle tarpeeksi, vai perattiinko? Joo. Ei, kun pitää heti. No niin, ja Sami Hedberg, sä et ole koskaan ennen ollut tässä kilpailussa, niin sulle tulee ensimmäinen kysymys. 3 kysymystä sulle, 3 kysymystä Annille. Ja palkintona on... Majava. Kaljumaja, kyllä. Täysin karvaton majava, joka yllättäen näyttää erittäin kauniille naisille. Naisille, joka jännää, että se on yksi majava, näyttää monelle naiselle. No niin, ootteko valmiina? Sami. Joo, mä oon valmis koko ajan. Ei siltä vaikuta. Vanha, tuttu kysymys Samille, koska hän ei ole koskaan ennen. Tää on vähän harjoittelukysymys. Mitä lehmä juo? Tää maitoa. Eikä se juo maitoa, idiootti. Siitä saadaan maitoa. Jatka sai -2. Ja jatka sai maitoa. Mitä mä voin vastata? Älä lähde minkään. Anni Hautala. Kumman päin vessapaperirulla pitää olla? Oikein päin! Aivan oikein päin! Toi oli hyvä vastaus, mutta harmi, että meni vähän liian kauan. Sami Hedberg. Niin. Minkä merkkinen sun auto on? Volkswagen. Harmi, kun ei tullut heti. Mitä sä laitat sinne etuliitteet? Volkswagen. Anni Hautala. Mitä juhannuksena tehdään? Seltakokku! Mitä? Mitä tehdään? Sanoppa vielä uudestaan. Mitä siellä tehdään? Seinärokko. Seinärokko! Tuhkarokko! Västi kuuli, että syvä kurkku. Sytytetään kokko! Väärin. Kyllä se syvä kurkku on enemmän oikein mun mielestä. Kuinka syvässä se istutetaan? No niin, Sami Hedberg, viimeinen kysymys sulle. Okay. Mikä tän kisan nimi on? Superkisa! Mitä noi etuliitteet, etuliitemies? Hei, lopeta toi. Rupee vähän ärsyttää itseasiassa. Anteeksi. Noniin, Anni Hautala. Viimeinen kysymys sulle. Jos siis tiedät tämän oikein, saat ajellun majavan itsellesi. Saat hyvällä sitä iltaisin. Anni, et halua. Usko poika. No, kyllä sä haluat. Se on ollut mulle ja Samilla käytössä. Se on oikeesti aika vaatua. Noniin, onks sä valmis? Joo. Kuka on nopein? Minä! Oho, se oli nopea! Tämä oli superkisa, hyvät naiset. Majava tänne! Heräämän superkisa. Kun et pysynyt mukana, niin katso uusinta Voisen netistä. Lounasta saapuu uusi lumimies sadealue. Mikä? Lumimies sadealue. Se olisi ollut. Ei kerrankään nyt itteni, me tarvitaan tätä säätä. Illa. Mihin se jättää se säämies nyt? Noniin. Illaksi lumisateet leviävät Itä-Suomen ja Oulun seudulle. Lapissa on poutaa, nautaa ja routaa. Selkeintä on lännessä. Joo. Onko se siinä Joo. nyt? Ei ollut.
Yöllä lännessä vesi- ja räntäsäteet jälleen voimistuvat. Pohjoisessa sataa lunta. Oliko se siinä nyt? Ei. Illalla pakkanen edelleen heikkenee. Sitten tulee lisäasteita joka puolella. Lisäasteita? Joo. Siis niinku kulmaa asteita vai lämpöasteita? 45 astetta. 45 astetta, kun joka pakka on lisää kaikkia. Pakkanen tulee 45 asteen kulmassa. Varokaa.